Tekstissä Kola Surland Milmu. Sellainen lehmäkarkki, tällainen Lidlistä saa tällaisia. Se on se ison pussin. Mä vein jo tätä. No niin, testata. Maistella. Testissä Surland Milmu. No niin, tämmönen kolalehmä. Mulla on keltainen tuolla valkoinen kola, mutta nyt maistellaan. Hyvin tällaista maukasta, tällaisen aika mehukas. Niin, mutta aika limainen myös. Niin. Arvosanaksi 3/5. Tää jää sormiin kiinni, kattokaa. Mulla ei jää. Tää taitaa olla tässä vai mitä? Dragon Slayer 66. No niin, moro.